Maailman mahtimiehet olivat aloittaneet taistelun maitten ja merien herruudesta. Taistelun, joka pysyi yksinkertaisten ja hiljaisten ymmärrykseltä kätkettynä. Pieni ihminen, joka vielä aherteli pelloillaan tai työpaikoillaan, ei aavistanut, tai aavisti ehkä hyvin hämärästi, että on tapahtunut jotain sellaista, mistä johtuu, että pienet kiukkuisesti surisevat metallin sirut tulisivat lävistämään hänen ruumiinsa. Sota oli tullut hyvin lähelle. Maassamme julistettiin liikekannalle pano. Jokainen asepalveluksensa suorittanut mies sai käskyn ylimääräisiin kertausharjoituksiin.